No haakaheliässä opetetaan meidän kannalta tosi mielenkiintoisia asioita, eli teillä on laaja kattaus, semmoisia osaajia, mistä mekin ollaan kiinnostuttu, ja sen takia yhteistyö oli hirveän luontevaa. Ja totta kai sekin oli tärkeä asia, että haakahelia on tehnyt tämmöistä systemaattista yritysyhteistyötä jo pitemmän aikaa. Meillä tosiaan on 2 haakahelistä valmistunutta nyt sitten lähettiläinä sinne haakahelian suuntaan, ja me haluttiin ottaa mukaan meidän omia ihmisiä tähän oppilaisyhteistyöhön, koska uskotaan, että he tietää kaikkein parhaiten, että mitkä toimenpiteet siinä nyt vaikka haakahelijassa niin kuin toimivat. Eli antaa sitten sitä mahdollisuutta vaikuttaa ja valtaa, tuoda tavallaan, niin kuin, tehdä siitä työstä vähän ketterämpää. Ensimmäisenä yhteistyövuonna me ollaan lanseerattu meidän oma nimikkoluokka siellä Pasilan kampuksella. Me ollaan osallistuttu tähän päiväjohtajana hankkeeseen. Opiskelijakuntaa Helgan kanssa. Me ollaan oltu muun muassa heidän speksissä mukana, eli osallistuttu heidän toimintaan. Ja sitten on totta kai meidän kooryhmäläiset käynyt vierailuluennoita pitämässä. Alkuvuoden, milloin tämä homma potkaistiin kunnolla käyntiin, niin ollaan oltu todella tiivissä yhteistyössä ja otettu yhteyttä aina järjestöihin sekä opiskelijakuntaan sekä myös ihan haakaheliaan alumnikoordinaattoriin, eli että miten voitaisiin niin kuin tätä alumnitoimintaa myös hyödyntää tässä oppilaitoslähettiläshankkeessa. Ja paljon hyviä juttuja ollaan niin kuin ollut suunnitteilla ja saadaan isosti tavoitettua opiskelijoita, varsinkin tradenomeja, restonomeja, IT-tradenomeja, ketkä on meidän sitä pääkohderyhmää. Meidän päämissio varmaan tässä, mitä me oppilaitoslähettiläänä tehdään, niin on rikkoa sellaista niin kuin aika jäykkää kuvaa K-ryhmästä työnantajana. Ja mun mielestä tämmöinen hyvä oppilaitos ja yritysten välinen yhteistyö, niin sehän edellyttää pitkäjänteisyyttä ja semmoista systemaattista tekemistä. Sitä tavoitellaan.